Terve! Pitkästä aikaa näissä merkeissä. Mukava olla taas tässä ja tänään sitten vähän katsotaan näitä asioita läpi. Mulla on tässä pikkulista, mitä käydään ennen kilpailua läpi ja sitten viimeisenä tietysti se kaikkien odottama sana, mitä tuohon täkiin laitetaan. Mutta käydään tää nyt lyhykäisyydessään läpi sääntöihin ja muihin. Mä en sen tarkemmin puutu. Te löydätte ne sitten Capin sivuilta, jos haluatte sitten tarkemmin ja ette ole vielä tutustunut, niin ne löytyy sieltä. Mutta 28.6. Hydra Skypoint Challenge by Jiki Cup. Ja kilpailuaikahan meillä on sitten tänään 8-20. Ja sitten siihen päälle tulee vielä sitten protestiaika, että otetaan siihen sellainen tunnin protestiaika päälle. Kilpailukaloina, mitä meillä tänään on yksi hauki, alamitaltaan 60 senttiä, ahvenia 5 kappaletta, alamitaltaan 28 senttiä, kuhia 2 kappaletta, alamitaltaan 45 senttiä. Ja niiden sitten yhteismitalla ratkaistaan tämän päivän voittaja. Tulossivua, mitä tietysti on jo moneen kertaan kyselty, ja se on jaettukin meidän tuolla somekanavilla, niin se löytyy sieltä predator.fi kautta 151.html. Tehtiin tuollainen tosi hieno, pikaisesti värkätty mittalauta. Teiltä varmaan löytyy hienommat, mutta tällä me päästään nyt katsomaan tämä asia vähän tällä hätäisesti läpi. Tulosohjelmaan laitetaan 2 kuvaa. Toinen mittalautakuva. Asetetaan kala mittalaudan päähän. Tänne kiinni. Ja sitten katsotaan pyrstöstä mitta. Ja ilmoitetaan täysinä sentteinä. Eli vaikka se menisi vähän ylitte, että tässä esimerkiksi olisi vaikka tuolla noin 7,5 luokassa, niin tulosohjelmaan se merkataan täysinä sentteinä, eli 75. Kuvattaessa kalasta tulee aina näkyä kalan vasen kylki. Sekä meidän täkilappu pitää näkyä kuvassa myös. Ja tietysti tämä pitää olla sit siinä kohtaa täytettynä, kun niitä kuvia lähetellään. Jonkin verran on tullut kysymyksiä siitä, että saako kalasta pitää kiinni ja miten saa pitää kiinni. Mittalautakuvassa ahvenesta ei saa pitää ollenkaan kiinni. Kuhassa sekä hauessa on sallittua, että pidetään 2 sormella pään puolelta ja 2 sormella pyrstön puolelta. Koko käsi ei ole sallittua. Liplogista on tullut kysymyksiä, niin ei sallita mittalautakuvassa. Pönökuvassa se on sallittu, mutta mittalautakuvassa ei. Eli ainoastaan hauesta ja kuhasta saa pitää 2 sormella pään puolelta ja 2 sormella pyrstön puolelta. Se on ainoat sallitut kiinnipitomenetelmät kuvattaessa. Ja muistetaan. Täkilappu tulee näkyä joka kuvassa. Sekä kuvaa ottaessa tulee mittalaudasta näkyä vähintään seuraava tasakymmen senttilukema. Eli ei rajata niin tiukkoja kuvia. Mieluummin otetaan ihan reilusti, että näkyy selvästi kuvassa ylitte toi mitta. Nykypäivän kuvat on niin laadukkaita, että niistä se pystytään katsomaan. Ei tarvi huolehtia siitä, että mieluummin rajataan se kuva vähän isommaksi kuin liian tiukaksi. Sitten toinen kuva, mikä pitää olla, on se pönökuva. Siinä tulee näkyä kalastaja
kala, jälleen taas vasen kylki kalasta tulee näkyä kuvassa. Sekä mitta, täkilappu. Sitä voi kaveri pitää siinä kuvassa tai joku, mutta se tulee näkyä siinä kuvassa kanssa. Ja tässä kuvassa saa käyttää sitten liplokkiotetta. Tulosohjelmaan, kun kalat lisätään, siellä on 3 palluraa, tai siis 3 värisiä palluroita. Siinä kohtaa, kun te lisäätte kalan sinne, se näkyy keltaisena. Silloin me ei olla keritty sitä vielä tarkastaan. Siinä voi kestää oma aikansa. Toki pyritään niitä mahdollisimman nopeasti katsoa. Meitä on ihan hyvä porukka tossa ja sen verran väkeä, että ei pitäisi mitään pitkiä viiveitä tulla, mutta se on mahdollista. Siinä kohtaa, kun pallo muuttuu vihreäksi, kala on hyväksytty ja kaikki on ok. Jos se muuttuu punaiseksi, niin hyvin useasti syynä on joku noista, mitä me äsken käytiin läpi. Joko puuttuu täkilappu, tai vaihtoehtoisesti kala on väärä kylki näkyvissä kuvassa. Mutta siellä on kommenttikenttä, mistä te näette, minkä takia kala on hylätty. Jos se kalan pallo muuttuu punaiseksi ja se hylätään, niin me kirjoitetaan sinne kommenttikenttään, minkä takia se kala on hylätty. Ja muistutetaan, kalaa itsessään ei hylätä, vaan ne kuvat siitä kalasta. Te voitte lisätä saman kalan uudestaan uusilla kuvilla. Ei ongelmaa. Katsokaa, että kuvat on hyvät, niin silloin ne myös hyväksytään. Kuvauksesta, tulosohjelmasta oikeastaan ei ole sen enempää kerrottavaa. Joissain tapauksissa tulee sillain, että kala on ilmoitettu eri mitalla kuin se meidän tulkinnan mukaan on. Niitä me voidaan muuttaa. Pyritään, että siihen ei tarvitsisi. Pyrkikää tekin siihen, että se on totuudenmukainen. Se ihan suotta syö meidän resursseja ja vie aikaa ja aiheuttaa sitten jonoa niihin kalojen tarkastuksille, niin koittakaa lisätä totuuden mukaan, että jos se näyttää, että se on alle sen mitan, niin älkää lähtekö kokeilemaan sitä seuraavaa mittaa siihen. Mut ei oikeastaan muuta tuosta kuvauksesta ja tulosohjelmasta. Siinä varmaan oli koko lailla ne tärkeimmät. Sitten luntataan vähän tosta, mitä muuta mun piti teille sanoa. Jos tulee jotain asiaa meille päin kilpailukeskukseen tulospalveluun, niin kaikista varmin tapa on soittaa. Ihan perinteinen puhelu. 041 53 59 567. Eli 041 53 59 567. Ja sitten mennään kohta sinne kiinnostavaan vaiheeseen. Katsotaan mitä tänne käytetään. Mutta se mikä mulla oli täällä vielä muistutettavana. Käyttäkää niitä pelastusliivejä. Ne teiltä kaikilta löytyy, niin käyttäkää niitä. Ja teillä varmasti myös kaikilla on kaikki tarvittavat ja voimassa olevat luvat kunnossa, niin pitäkää niistä huoli, että ne on niin sanotusti ok. Sitten se sana, mikä tarvii löytyä kaikilta,
niin nyt on jopa niinkin mielikuvituksellista asiaa, kuin lähdetään meidän kilpailukaloista liikkeelle. Ensimmäisenä meillä oli hauki, sitten ahven, ja kuha. Siinä on meidän tämän päivän sana. Täytelkäähän ne sinne lappuun ja laittakaa näkyville. Ja ei muuta kuin oikein hyvää päivää kaikille ja nauttikaa vesillä ja älkää puristako liikaa ja kireitä siimoja kaikille ja tsemppiä päivää. Kiva kun olitte mukana ja nähdään. Moi moi!